No niin, moikka vaan kaikille täältä Raision kaupungin talolta. Mä oon tosiaan Emmi Klemettinen, varhaiskasvatuksen opettaja, ja oon nyt ollut mukana tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa elokuun alusta lähtien. Joo, ja mun nimi on Jenna Latvala ja toimin varhaiskasvatuksen digitutorina Raision kaupungilla. Ja työskentelen myös Uudet lukutaidot-hankkeessa. Aloitin tuossa viime vuoden elokuussa tässä hankkeessa. Mutta tänään me puhutaan hieman ohjelmointiosaamisesta ja Bluebot-roboteista. Ja sitten me esitellään lopuksi Raision varhaiskasvatuksen digipolku. Tällaista luvassa tänään. Joo, aloitetaan aluksi siitä, että mitä se ohjelmointi oikein on. Eli yksinkertaistettuna ohjelmointi tarkoittaa käskyjen avulla rakentamista. Ohjelmoinnissa tietokoneelle annetaan selkeä, tarkka ja yksiselitteinen käsky, jonka mukaan sitten mekaaninen tietokone toimii. Ja ohjelmointi on siis viestintää tietokoneiden kanssa. Kyllä, ja siellä dia-showlla lukeekin ne keskeisimmät käsitteet. Eli keskeisiä käsitteitä ohjelmoinnissa ovat algoritmi ja algoritminen ajattelu. Ja monen käskyn yhdistämisestä syntyy toimintaohje, eli algoritmi. Ja algoritminen ajattelu on itse asiassa ongelman ratkaisua, jossa tehtävä pilkotaan pienempiin osiin. Ja se auttaa muun muassa hahmottamaan, että millaisista palasista kokonaisuus on muodostunut ja mikä merkitys osilla on toisiinsa nähden. Ja tässä alhaalla näettekin hyvin arkisen esimerkin tehtävän pilkkomisesta osiin, eli käsien pesun. Ensin avataan hana, kastellaan kädet, saippuoidaan kädet, huuhdellaan kädet, kuivataan kädet ja lopuksi vielä suljetaan hana paperin avulla. Ja samalla kun tämä tehtävä pilkotaan osiin, niin voidaan pohtia, että vaikuttaako näiden osien järjestyksen vaihtaminen siihen haluttuun lopputulokseen? Joo, ohjelmointiosaamisen yhteydessä puhutaan myös ohjelmoinnillisista ajattelutaidoista. Ne näkyy siellä meidän dialla ja niitä voidaan harjoitella helposti varhaiskasvatuksen arjessa. Ja monet esimerkkeistä onkin varmaan tuttuja teille varhaiskasvatuksen työntekijöille. Eli ohjelmoinnillisen ajattelun ja ohjelmointiin liittyvien taitojen harjoittelemisen ei ole tarkoitus olla ylimääräinen tehtävä varhaiskasvatuksessa, vaan sen tarkoitus on olla luonteva ja arkinen osa lasten kokemusmaailmasta ammentavaa kasvatusta ja opetusta. Siellä näkyy tosiaan dialla ne tarkemmin, että mitä nämä ohjelmoinnilliset ajattelutaidot on, eli ne on luokittelua, vertailua, järjestykseen asettamista, toistuvuuden havainnoimista ja ohjeiden mukaan toimimista. Ja luokittelu voi esimerkiksi olla arjen esineiden ja lelujen lajittelua eri perusteiden, kuten vaikka värin, koon ja muodon mukaan. Ja vertailussa leluja voidaan puolestaan vertailla ja laittaa järjestykseen eri ominaisuuksien mukaan. Esimerkiksi pienemmästä suurimpaan. Sitten arjesta löytyy myös paljon helppoja esimerkkejä, joiden avulla voidaan harjoitella järjestykseen asettamista. Tällaisia ovat esimerkiksi pukeminen, ruokailu ja sitten tuo jo edellä mainitsemamme käsienpesu. Ja nämä toiminnot siis puretaan osiin, osat kuvitetaan ja ne laitetaan uudelleen oikeaan järjestykseen lasten kanssa. No, toistuvuutta voidaan puolestaan havainnoida esimerkiksi mallista rakentamalla, vaikka leikopalikoiden tai rakennuspalikoiden avulla. Ja siinä ensin rakennetaan muodostelma, josta lapset sitten rakentavat samanlaisen. Ja sen jälkeen tutkitaan ja vertaillaan rakennelmia ja pohditaan, että löytyykö niistä kenties jotain eroja, missä kohdassa ero on ja miten sen voisi korjata. Ohjelmointiin kuuluu myös täsmällisten ohjeiden antaminen ja niiden tarkka noudattaminen. Ja näitä taitoja voidaan harjoitella helposti toiminnallisten leikkien ja tehtävien avulla monissa tilanteissa sisällä ja ulkona. Esimerkiksi hiljentymiselle, lelujen keräämiselle tai toiseen tilaan siirtymiselle voidaan keksiä oma käsky.
Eli lasten kanssa voidaan siis keksiä yhdessä käskyjä ja niitä vastaavia toimintoja. Ja ne käskyt voi olla esimerkiksi sanallisia, kuten kapteeni käskee -leikissä, tai sitten kehollisia, kuten robottileikissä, jossa yksi kosketus selkään tarkoittaa yhtä askelta eteenpäin. Visuaalinen käsky voi puolestaan tarkoittaa seinällä olevaa sydämen kuvaa, jota näyttämällä saa halauksen opettajalta. Tai äänen perustava käsky voi olla vaikkapa päiväkodeista tuttu värilaulu, jossa esimerkiksi taputetaan, kun päällä on jotain punaista. Ja toinen esimerkki tästä on jonkin tietyn musiikkikappaleen soiminen, joka voi puolestaan tarkoittaa, että leikit on vaikka aika siivota. Eli mitä hyötyä tästä ohjelmointiosaamisesta on? No, paljonkin hyötyä, ja se on kyllä tosi hyödyllinen taito ihan meille jokaiselle, vaikkei meistä varsinaisia koodareita tulisikaan. Ja kuten tuossa edellä jo huomattiin, niin se ohjelmointi on tosi paljon muutakin kuin pelkkää sitä koodaamista. Ja ohjelmointi vahvistaa muun muassa niitä monipuolisia ajattelutaitoja, lisää ymmärrystä digitaalisesta maailmasta ja siellä toimimisesta, ohjaa luovaan ja loogiseen ajatteluun ja kehittää ongelmanratkaisukykyä. Kun lapsi osaa itse toimia tarkan ohjeen mukaan ja laitteiden käytölle syntyy pedagoginen tarve, voidaan ohjelmoinnin harjoittelu laajentaa koskemaan myös digitaalisia laitteita. Ja digitaalinen laite voi olla esimerkiksi robotti. Ja se mahdollistaa lapsille kokeilemisen kautta laitteen käyttäytymisen tutkimisen ja pohdinnan siitä, että mitä tietokoneet voivat tehdä puolestamme ja mitä eivät. Ja ohjelmoinnin harjoittelussa voidaan hyödyntää esimerkiksi BeeBot, BlueBot ja Matatalab-robotteja. No, miten nämä robotit sitten oikein toimii? Eli lyhyesti kerrottuna BeeBot-robotti ja BlueBot-robotti toimii niiden selässä olevien nuolinäppäimien avulla. Eli niillä annetaan tarkkoja käskyjä nuolinäppäimistä. BlueBot-robotti pystyy lisäksi ohjaamaan tabletille ladatun sovelluksen avulla, ja se sovellus käyttää hyödyksi Bluetooth-yhteyttä. Eli tämä on ehkä sinne 5-6-vuotiaille oikein oiva tapa lisätä niitä ohjelmoinnillisia taitoja. Sitten Matatalab-robotti puolestaan, niin sille annetaan käskyjä laittamalla alustalle erilaisia nuolikortteja. Ja sitten toi kuvassa näkyvä majakka lukee nämä nuolilaatat ja robotti alkaa sitten liikkua sellaisella erillisellä ohjelmointimatolla. Eli huomattavin ero näissä roboteissa on se, että BeeBot ja BlueBot-robotteja ohjelmoitaessa se käskysarja ei tule automaattisesti näkyviin, mutta sitten taas Matatalabin kanssa tulee. Ja sitten jos sen käskysarjan haluaa näkyviin BeeBot- ja BlueBot-robottien kanssa, niin sitten sinne ohjelmointimatolle voi lisätä sellaisia erillisiä nuolikortteja. Ja muokkaamalla robottien ohjelmointimatto erilaisiin sisällöin ja kuviin, niin tätä ohjelmointia voidaan käyttää tukemaan monia eri oppimisen alueita. Ja tästä ohjelmoinnista jokaiselle lapselle tulisi jäädä tunne osaamisesta ja pystyvyydestä. Ja mainittakoon vielä loppuun, että varhaiskasvatuksessa tavoitteena ei ole, että lapset oppivat ohjelmoimaan, vaan antaa mahdollisuus myös ihmettelyyn ja tutkimiseen, omien kysymysten tekemiseen ja niihin vastausten etsimiseen. Me ollaan tehty tämmöinen lyhyt havainnollistava video BlueBot-robotin käyttämisestä silloin, kun tutustutaan kevään merkkeihin, niin me voitaisiin näyttää se teille tässä välissä. Tänään me tutkimme luonnossa näkyviä kevään merkkejä. Tutustumme aiheeseen BlueBot-robotin avulla. Robotti saadaan päälle sen mahassa olevasta näppäimestä. Saat myös äänet päälle vieressä olevasta näppäimestä. Kun robottiin syttyy valot, tiedämme sen olevan päällä. Asetetaan robotti ohjelmointimatolle aloituskohtaan.
Matolta löytyy erilaisia kuvia kevään merkeistä. Lapset saavat valita yhden kuvan, jonka luokse robotilla on tarkoitus päästä. Mennään vesilätäkön luo. Valitaan siis vesilätäkön kuva ja annetaan nuolipainikkeista robotille käskyä liikkua sitä kohti. Käytetään apuna nuolikortteja. Painetaan yhden kerran eteenpäin nuolipainiketta ja sen jälkeen keskeltä vihreää K-painiketta. Näin robotti liikkuu yhden ruudun eteenpäin. Tämän jälkeen on tärkeää tyhjentää robotin muisti painamalla sinistä rastinäppäintä. Robotille voi antaa myös useamman käskyn kerrallaan. Painetaan kaksi kertaa eteenpäin nuolipainiketta ja sen jälkeen vihreää K-painiketta. Ja lopuksi tyhjennetään vielä robotin muisti. Näin päästiin valitun kuvan luokse. Aikuinen ottaa kuvan ohjelmointimatolta ja lapset saavat kurkata sen taakse. Takaa paljastuu QR-koodi, joka voidaan skannata iPadin avulla. Avataan iPadilta kamerasovellus ja viedään pädi QR-koodin päälle. Painetaan ylös ilmestyvästä palkista ja pädille avautuu tehtävä liittyen lumen sulamiseen ja siitä aiheutuviin vesilätäköihin. Tehtävässä lapset saavat miettiä kumman kuvassa näkyvän asian ja valitsevat sadesäädön. Tehtävän teon yhteydessä on hyvä myös keskustella lasten tekemistä valinnoista ja pohtia syy-seuraussuhteita. Kun tehtävä on tehty yhdessä valmiiksi, lapset valitsevat matolta seuraavan kuvan. Mennään puunoksan luo. Valitaan siis puunoksan kuva. Lapset ohjelmoivat robotin nuolikorttien avulla valitun kuvan päälle. Tutkitaan yhdessä kuvaa ja mietitään, mikä kevään merkki kuvassa näkyy. Todetaan, että hiiren korviahan siinä on. Aikuinen ottaa kuvan matolta ja lapset saavat skannata sen takana olevan QR-koodin. Välille avautuu Pikku Kakkosen Kaupon kevään merkit video hiirenkorvista. Katsotaan video yhdessä ja keskustellaan sen aiheuttamista ajatuksista. Onko joku kenties nähnyt jo hiirenkorvia puiden oksilla? Tämän jälkeen siirrytään taas seuraavaan kuvaan. Opetushetki päättyy, kun kaikki kuvat on käyty yhdessä läpi. Sellainen havainnollistava video BlueBot-robotin käytöstä. Ja lisää konkreettisia vinkkejä robotin hyödyntämiseen löytyy tuolta meidän Uudet lukutaidot-materiaalisivustoltamme. Ja materiaalisivujemme otsikon ohjelmointi
alta löytyy ajankohtaisia aiheita tämän kevään merkkien lisäksi myös pääsiäiseen ja vappuun liittyen. Ja tässä vaiheessa me voidaankin näyttää teille, että miltä tuo meidän sivusto tällä hetkellä näyttää. Joo, eli täältä näyttää Raision uudet lukutaidot materiaalisivusto. Tässä etusivulla näkyy vielä uudet lukutaidot hankkeen tavoitteita, mutta varsinainen materiaali löytyy sitten täältä ylhäältä. Eli täällä on oma osio TVT-osaamiselle, oma osio medialukutaidolle ja ohjelmoinnille. Täältä löytyy jokaisesta siis valmis materiaalia näihin aiheisiin. Voisin vilauttaa vielä tuota ohjelmointiosiota teille. Eli täältä löytyy vielä tarkemmin vinkkejä siihen, että millaista se ohjelmoinnisten ajattelutaitojen harjoittelu voi käytännössä olla. Lisäksi täältä löytyy myös vinkkejä, konkreettisia ohjelmointituokioita, joissa hyödyntään BlueBot-robotteja. Eli täältä löytyy muun muassa eläimiin ohjelmointituokio. Sitten täältä löytyy myös numeroihin oma ohjelmointituokio. Ja sitten ihan lopusta löytyy tosiaan vielä kevään merkkeihin, pääsiäiseen ja vappuun liittyvät ohjelmointituokiot. Ja jokaisessa näissä on aina tämmöinen kuvaus opetushetkestä ja sitten materiaali tulostettavaksi ohjelmointimattoon. Kannattaa käydä katsomassa. Tätä päivitetään tässä hankkeen aikana, että varmaan tänne vielä uuttakin ilmestyy. Kyllä. Ja syksyllä me tosiaan kierrettiin näissä Raision eri varhaiskasvatusyksiköissä esittelemässä tätä BlueBotia ja sen käyttöä. Ja robotti oli kyllä hyvin, hyvin pidetty ja saimme paljon positiivista palautetta näistä meidän pitämistä opetushetkistä. Ja henkilökunta tykästyi siihen, että tätä robottia pystyy hyödyntämään niin monipuolisesti erilaisissa oppimiskokonaisuuksissa. Ja lisäksi henkilökunta piti tämän hankkeen lähestymistavasta, eli siitä, että me mentiin sinne ryhmiin pitämään tuokioita valmiin materiaalin kanssa. Eli se mahdollisti sen, että henkilökunta sai havainnoida lapsia sekä olla itse mukana siinä tuokiossa ja samalla itse myös oppia uutta. Ja positiivisia yllätyksiä sekä meille että henkilökunnalle tuli siitä, miten hyvin lapset jakso keskittyä tämän robotin ohjelmoimiseen. Joo, ja tämä ohjelmointi on tosiaan osa Raision varhaiskasvatuksen uudistuvaa digipolkua, jonka olemme laatineet tämän kevään aikana Google Sites-alustalle. Ja päädymme muuttamaan tämän aiemmin TVT-polkuna tunnetun asiakirjan digipoluksi, sillä näissä uudistuneissa valtakunnallisissa varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa puhutaan digitaalisesta osaamisesta TVT-taitojen sijaan. Ja tästä digipolusta löytyy omat osiot niin digitaaliselle osaamiselle, medialukutaidoille kuin ohjelmointiosaamisellekin. Ja voisimme tässä vaiheessa näyttää teille tätä Raision digipolun luonnosta. Ja tämä digipolku on tarkoitus ottaa tämä Raisios käyttöön nyt sitten tulevana syksynä. Kyllä, eli täällä tosiaan löytyy omat osiot digitaaliseen osaamiseen. Täällä on listattuna vielä tavoitteita, keskeisiä sellaisia ja sitten ihan konkreettisia sovellusehdotuksia ja tämmöisiä niin kuin esimerkkejä, miten sitä voi toteuttaa käytännössä, että nämä painikkeet vie meidän sivustolle tai sitten muille hyväksi havaituille sivustoille. Ja tosiaan niin kuin Emmi sanoi, niin täältä löytyy myös medialukutaitoon oma osuutensa ihan samalla tavalla. Ja lopuksi vielä ohjelmointiosaamiseen löytyy täältä osio. Ja täällä tosiaan nämä painikkeet vie sinne meidän materiaalisivustolle vielä sitten. Eli käytännön ideoita ja valmiita BlueBot-ohjelmointituokioita luvassa.
Kyllä. Eli nämä kaikki tavoitteet on tosiaan kerätty sieltä uudet lukutaidot kehittämisohjelman osaamisen kuvauksista. Ja mitä erityisen hyvää tässä sivustossa on, niin on se, että tämä on yhteinen perusopetuksen kanssa, tai oikeastaan esiopetuksen ja perusopetuksen kanssa. Eli perusopetuksen puolta kanssa työstetään tässä nyt samalla kevään aikana, ja se on tarkoitus valmistua syksyyn mennessä. Ja nyt kun koko tämä digipolku on yhdessä ja samassa paikassa, niin opettajien on helpompaa hahmottaa se kokonaisuus ja nähdä selkeä jatkuma niiden lasten digitaitojen harjoittelussa ja tavoitteissa. Kyllä, ja haluttiin pitää tämä tosi käytännönläheisenä, että täällä olisi ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten tätä nyt voi harjoitella käytännössä, että se ei ole vain pelkkää tekstiä, että täällä on sitten myös näitä painikkeita sit meidän sinne materiaalisivustolle. Kyllä, eli tämä oli ehdottoman kaivattu muutos ja uudistus. Kyllä. Ja tähän loppuun vielä käyttämämme lähteet ja sitten meidän onkin aika täältä Raisiosta sanoa kaikille kiitos, että kuuntelitte tämän meidän esityksen ja toivottavasti saitte vinkkejä sinne omaan työhönne. Kyllä. Kiitos vaimonkin puolesta. Ja oikein hyvää kevään jatkoa kaikille. Kiitos. Kiitos.